Terve! Muistatteko silloin ennen vanhaan, kun oli aina kaikissa ulkohuuseissa ja liiterin seinissä ja kaikkien maailman varaston seinissä oli kaikki vanhoja julisteita. Siellä oli leffajulisteita ja vanhoista tansseista jotain aikatauluja ja sen sellaisia. Niin mä tein tuossa muutama vuosi sitten remonttia semmoiseen vanhaan pihasaunaan. Ja siellä lattian alta löytyi, no jollekin aarteita ja jollekin romua. Laitan tuohon kuvan, minkä näköinen se lattia oli purettaessa. Sieltä lattian alta löytyi 50-60-luvuilta paikallisia sanomalehtiä, niitä oli satoja. Ne oli kyllä jo niin huonoa kuntoa mennyt, että ne lähti sitten saman tien paperin keräykseen, mutta sieltä löytyi myös niiden sanomalehtien ja haalareiden ja kattiloita ja kaiken maailman rautaromun seasta löytyi pieniä erää tommosia vanhoja julisteita, leffajulisteita. Niin mäpä näytän teille, mitä kaikkea sieltä löytyi. Tossa on oikeastaan kaikki, mitkä oli pelastettavissa. Sitten oli niin huonokuntoisia, että ne vaan piti heittää pois. Mutta nämä on, tuosta koitin googlettaa, niin nämä on varmaan 40-luvulta melko lailla kaikki. Tai 50-luvulta, eli suunnilleen sama ikäluokkaa kuin ne oli ne vanhat lehdetkin, mitä siellä oli. Niin käydään vähän läpi, mitä kaikkea täällä on. Sekin on joku kapina lännessä. Ja tää on hauska, näissä kaikissa on sitten sama ruotsiksi toi leffan nimi. Että jos on katsojissa vähän vanhempaa ikäluokkaa, niin saattaisiko jopa osa muistaa sitten tällaisia leffoja. Tuossa on seuraava. Uhkapeliä Arizonassa. Högt spel i Arizona. No, on hienoa, kun on värillisiä vielä, ja sitten kun on ollut vuosikymmeniä siellä lattian alla, niin nuo värit on suunnilleen säilynytkin. Että ne oli aika kosteita silloin, mutta nyt ne on saanut kuivatettua ja säilytettyä ne sillaan, että on säilynyt ihan nätti. Siinä on Mambo. Inhimillinen kertomus tytöstä, joka eli ja rakasti tanssin tahdissa. Paramountin elokuva. Nimet on tietysti niin vanhoja elokuvia, että itse on sen verran nuorempi, 70-luvulla syntynyt, niin nämä näyttelijöiden nimet ei kyllä mulle sano enää mitään, mutta varmaan sitä, jos on vähän vanhempaa katsojakuntaa, niin voisi vielä tunnistaa sitten. Lucrezia Borgia, no se näyttää aika hienolta, kuulostaa hienolta. Sitten on suuri kirurgi, den stora kirurgen Sauerbruch. Siinä on jotain tekstiäkin tuohon kirjoitettu, mutta en saa kyllä selvää, mitä siinä lukee. Siellä on jotain näyttelijöiden nimiä. Sitten on tommonen taistelu punaisella joella. George Montgomery ja Richard Denning, Martha Hyer. Kampen om röda floden. No hieno. Mikäs tää on sitten? Minä syytän, oisko toi puuttuu palanen tosta kulmasta. Mut nää on tosiaan hienoja. Siis samaisessa talossa, mistä nää löytyi nää julisteet, niin siellä oli sellainen vanha kahden istuttava ulkohuussi. Niin siinä ulkohuussin seinässä oli kanssa julisteita, mutta ne jäi sitten sinne seinään, kun muutettiin sitten pois. Ennen vanhaa oli sellainen tapa, että näitä sinne naulailtiin sinne seinään. Ihan hienoa, että niitä on sitten säilynyt, niin niitä on kiva siellä ulkohuussissa istuskellessa katsoa. Kohtalokkaita tunteita. Mutta semmosia hei löytyy. Nyt jos löytyy katsojista asiantuntemusta lähinnä iän puolesta tai ihan muuten vaan, niin pistelkähän kommenttia tulemaan. Katsotaan, jos kiinnostaa enempi, niin voi vaikka valokuvata. Tällaisia. No mitään, kuule kiitoksia ja katsomisesta, niin palataan taas uudella videolla. Terve!